kun sukuuritaan housut. Se niinku halusi. Ei ole sun hei, mikä sulle tuli? Onko se laittanut ne mulle jo? Kauan tätä ajaa meillä? Tähän kun 7. Vaan, ihanaa. Karkki. Ihanaa, mä haluan vaan kotiin. Karkki. Mitä? Mitkä sä sille haluat? Mitä? Mitkä sä sille haluat? Mitä? Mitkä sä sille halusit? Ne mitä mä oon laittanut sun Facebookiin. Hei, Teresa, onks teillä sitä autolla mikä on? Joo, Mä laitoin Voi sulla odota. joo. Mulla ei yhtään, mutta se on Sammo. Niin, Sanille. Ja sitten Penalle. Eiks ne kelvannut? Joo. Tuleeko semmonen? Minä osaa tarkentaa tällä kameralla, että video saadaan. Tää on yksin eläjä. Jeeta on samanlainen kuin se mikä muu. Mä en osaa tarkentaa tällä, joten tää on nyt vähän hankalaa. Kumminkin silleen niin vähän tavallaan niin kuin. Tää on vähän samanlainen kuin Jyri. Tää on eri.